Eli tervehdys kaikille. Mun nimi on Ursula Koski, mutta varmaan suurin osa tunteekin. Ja tänään tullaan puhumaan pilvestä siitä näkökulmasta, mikä on kustannusten hallinta ja kustannusten optimointi. Mä voisin sen verran vinkata tässä kohtaa, että meillä on linjoilla mukana meiltä Jarkko. Ja Jarkko on itse asiassa tuolla chatin päässä sitten, että vastailee kysymyksiä, eli heittäkää kysymyksiä chattiin. Ja semmoinen pieni vinkki, että Jarkko on myös meidän tuonne arkkitehtitiimin ja muutenkin meillä Suomessa niin kuin hiring managereita. Eli jos mietitte vaikka esimerkiksi uravaihtoehtoja AVS:n puolella, saa esittää myös niistä kysymyksiä. Ja sitten otetaan myös käytännön kysymyksiä liittyen, niin kuin mitä seuraavaksi ja sertifiointi ja muuta. Eli lähdetään liikkeelle, käydään teoriaa ensin pikkasen läpi. Ja sitten se, että saa kysyä matkan varrella, saa kysyä chatissa ja sitten voidaan ottaa myös lopussa sitten yleisiä kysymyksiä lisää. Eli ihan rohkeasti kyselkää. Eli tosiaan päivän aihe on kustannusten hallinta ja kustannusten optimointi. Ja mä tiedän, että aiheena se ei välttämättä aina kuulosta kaikkein niin kuin seksikkäämmältä aiheelta, mutta se, että miksi siitä on tärkeää puhua, niin mä sanoisin, että jos osaatte tämän alueen todella hyvin, niin se myös vaikuttaa siihen, että minkälaisia rooleja mahdollisesti eri projekteissa tulette tekemään. Eli se, että miten te pystytte ennustamaan esimerkiksi ympäristön kustannusta, kun mennään eteenpäin, eli kehitetään vaikka täysin uutta tuotetta tai ylläpidetään olemassa olevaa tuotetta, miten sen kustannus muodostuu ja pystyykö sitä kustannusta, mikä on vaikka kokonaiskustannus, laskemaan. Eli pystyykö tekemään kustannussäästöä, jolloin sitä rahaa voi käyttää johonkin muuhun kuin esimerkiksi siihen itse niin kuin teknologiaratkaisun maksamiseen. Ja meillä on aika niin kuin intohimoinen suhtautuminen tosiaan tuohon kustannusten hallintaan. Me ollaan ehkä vähän poikkeuksellinen myös talona siinä, että me tehdään tosi paljon alennuksia meidän noihin ratkaisuihin. Eli meillä tuotteiden hinnat tyypillisemmin laskee, eli eivät niinkään nouse. Ja se liittyy siihen, mistä ollaan puhuttu matkan varrella, eli kun meillä skaala kasvaa, eli se, että kun mennään niin kuin isosta ratkaisusta vielä isompaan, niin se skaala yleensä tuo myös hintahelpotuksia mukanaan. Mutta sitten myös se, että tiimien ja firmojen on hyvä ymmärtää, että miten asioita voi tehdä niin, että niissä pysyy se kulukontrolli päällä. Ja mä voin sanoa, että se on niin kuin melkoinen yksilöllekin salainen ase, kun pystyy kertoa, että mä ymmärrän kustannuksen alusta loppuun tosi hyvin. Eli se, että kirjaa asioita muistiin ja miettii sitä, että mikä on merkityksellistä projektille, niin siinä saa tosi paljon paremman kontrollin myös siihen, mitä projekteissa tehdään. No, lähdetään matkaan sillä, että puhutaan ensin yleisesti, eli otetaan semmoinen niin kuin vähän korkean tason näkökulma ensin koko tuohon kustannusten hallinnan haasteisiin ja siihen, että mitä siellä optimointitasolla sitten tehdään ja miltä se asiakkaan tekemä matka voisi näyttää. Eli haasteet ja miten me sitten taas AVS:llä suhtaudutaan ja mitä me tehdään asiakkaiden kanssa yhdessä tuohon kulukontrolliin liittyen, niin aika tyypillisiä asioita, mitä saattaa tulla, että lasku näyttää tältä, se näyttää isolta, mä oletin, että mä käytän vähemmän tähän ratkaisuun pilvessä, miten mä pystyn laskemaan kustannuksia, painaa kustannuksia alaspäin esimerkiksi kehitysjaa vaikka laadunvarmistusympäristöille ja se, että onko niin kuin, minkälaisia vaihtoehtoja kulukontrolliin ja se, että niin kuin, minkälaisia niin kuin kulukontrollin mahdollisuuksia meillä on olemassa ylipäätään tuolla niin kuin AVS-ympäristössä. Eli tämän tyyppisiä asioita kuulee usein. Ja se, että mitä tuolla meidän niin kuin lähtökohdasta sitten löytyy, niin kuten sanottua, me tehdään aika paljon kulujen laskemisen eteen, eli sen laskemisen, että se kustannus itsessään olisi laskusuhdanteessa, eikä se, että se kasvaa, eli ei se, että maksimoidaan voittoa sieltä. Ja se, että me ollaan tehty paljon myös kustannusten, eli ihan puhtaita alennuksia tuossa matkan varrella, ja se, että nyt esimerkiksi kun me puhutaan tänä päivänä, niin pelkästään meidän tuolla niin kuin tuotteiden osalta me puhutaan sadoista hinnan alennuksista jo, mitä niin kuin eri tuotetasolla on tehty. Ja se, että sen lisäksi, että me tehdään toki sitä kulukontrollia itse, niin me tarjotaan aika paljon työvälineitä tuonne. Eli me tarjotaan työvälineitä, kuten esimerkiksi advisory-työvälineitä,
Sitten on tällainen kuin cost explorer, eli miten voidaan esimerkiksi tutkailla sitä, että mihin sitä rahaa kuluu. Myös sitä, että mihin me käytetään meidän kuormaa, eli se, että minkälaisia asioita siellä meidän pilviympäristössä ja asiakkaan pilviympäristössä tehdään, mihin se raha kuluu. Meillä löytyy arkkitehtuurin parantamiseen työvälineitä, meillä löytyy erilaisia myös kulukontrollin niin kuin labroja, niin edespäin, eli siellä on iso nippu työvälineitä. Mutta ehkä tätä harjoitusta kannattaa lähestyä siitä, että meillä on kaksi sellaista peruskategoriaa, mihin tämä kannattaa jakaa. Eli on se, että meillä on se itse kulun hallinta, eli ymmärrys siitä, mihin se raha kuluu, ja miten pidetään se kontrollin alla, mihin se raha kuluu. Ja sitten vastaavasti, voidaanko tehdä kulukontrollia ja optimointia sitä kautta, että onko esimerkiksi kaikki se, mitä meillä on ajossa, vaikka siellä meidän accountin alla, niin onko se edelleen tarpeellista, onko se edelleen validia, onko se projekti edelleen olemassa, jos katsotaan vaikka tuotekehityksen tai tällaisia niin kuin testiympäristön, harjoitusympäristöjä, niin miten me optimoidaan jo ihan lähtökohdasta, että mihin käyttöön se on kohdennettu se ympäristö. Ja sitten on se, että miten me tehdään sitä ihan puhdasta optimointia. Eli miten me tehdään ympäristöille optimointia niin, että se silti vastaa siihen bisneksen haasteeseen, mihin se on rakennettu. Ja nyt tässä siinä bisneksen haasteessa tulee aina se puoli, että pitää muistaa, että sen pitää skaalautua ylös ja alas. Eli skaalautuminen ylös ja alas tarkoittaa myös sitä tarpeen mukaan skaalautumista. Eli jos me nähdään korkeita kuormaa, meidän pitää pystyä skaalaamaan käyttöä ylöspäin. Ja taas vastaavasti, jos meillä on hitaampia hetkiä, sitä kustannusta pitää pystyä skaalaamaan alaspäin, jolloin me tehdään kustannussäästöillä sitä joustavuutta ja elastisuutta. Eli nämä kaksi kategoriaa on käytännössä meidän päivän niin kuin tärkeimmät puheenaiheet, mistä puhutaan tänään. No, miltä sitten tuollainen niin sanottu riittävän hyvä ratkaisu, mitä tulee kulukontrolliin, voi näyttää? Ja minkälaisia esimerkiksi erilaisia pilareita siihen liittyy, kun me puhutaan niistä säästöistä, niin hyvin perinteisesti hän on nähty, että kun me perustetaan ympäristöä, perustetaan sovelluksia, perustetaan ratkaisuja, niin käyttö saattaa kasvaa aika kovaankin tahtiin ylöspäin. Ja tämähän saattaa olla esimerkiksi, jos te vaikka perustatte startup-yrityksen, teillä on ensimmäinen tuote menossa ulos, sille tulee käyttäjä, kasvu on noususuhdanteessa, niin se menee aika suorassa suhteessa ajan ja kustannuksen kanssa käsi kädessä. Ja se, että tarvitseeko sen aina olla niin, eli tarvitseeko aina kustannuksen ampua samaan suhteeseen ylöspäin, niin voisi lähteä siitä, että se hyvä lähestymistapa on siinä, että kustannuksen skaalaaminen on myös käsi kädessä ennustettavuuden kanssa. Eli jos me tiedetään, että me ollaan nyt esimerkiksi kasvamassa kuorman osalta isompaan käyttäjämäärään, isompaan kohderyhmään, eli meidän business skaalautuu ylöspäin, niin se tekee myös ennakoitavuutta siihen, että kuinka paljon me minimissään tarvitaan. Ja joskus se voi tarkoittaa sitäkin, että me sitoudutaan tiettyyn niin kuin minimikuormaan, mitä me tullaan tekemään, ja sitten se, että sallitaan sitä elastisuutta sinne loppupäähän ehkä sille osalle, mistä me ei olla täysin varmoja. Eli se, että sen ei aina tarvitse olla käsi kädessä sen suhteen, että aika ja kulu menee suorassa suhteessa ylöspäin. No, minkälaisia pilareita me sitten tunnistetaan sinne kuluoptimointipuolelle, niin siellä on monennäköisiä, ja nyt kun me ollaan erilaisia teknisiä ratkaisuja katsottu yhdessä, eli mehän on katsottu siellä instansseja ja tietokantoja, ja me ollaan käyty sitä serverless-puolta läpi ja me ollaan käyty machine learningia, niin te tiedätte aika paljon, että minkälaisia asioita tuolla voi rakentaa. Mutta miten niiden asioiden ympäriltä sitten tehdään sitä kulukontrollia, niin peruspilarit tuolla kuluoptimoinnissa me nähdään näin. Eli me nähdään, että siellä on 5 peruspilaria. Ihan ensimmäinen niistä peruspilareista on se, että kun me lähdetään perustamaan mitä tahansa pilviympäristöön, niin siellä on se olettamus, että me määritellään ympäristöön tarvittavat komponentit oikean kokoisina. Eli oikean kokoisena tarkoittaa sitä, että ei yliampuvasti massiivisesti liian suurta, mutta totta kai myös samaan hengenvetoon voi todeta, ei myöskään niin pientä, että se ei palvele käyttötarkoitusta. Eli oikea mitoitus on lähtökohta myös kulukontrollille.
No, toinen, mikä on ihan yhtä tärkeä siinä, on se, että elastisuuden lisääminen. Eli elastisuuden lisääminen siihen, että se kustannus skaalaa suuntaan ja toiseen. Eli kustannuksen skaalaaminen suuntaan ja toiseen niin, että mä tykkään tosi paljon yhdestä mun asiakasesimerkistä, joka kuvaa täydellisesti sen, että mitä elastisuus tarkoittaa. Mun asiakas on kohtuullisen isoksi kasvanut tällainen niin kuin perheyritys, ja perheyrityksenä he miettii paljon kulukontrollia sen suhteen, että he kokee vastuuta siitä, mitä he tekevät, mitä he rakentaa, mitä he toteuttaa tälle pallolle asioita. Heillä on paljon sellaisia, jotka on niin kuin arvopohjaisia asioita. Ja yksi arvopohjainen asia on totta kai se, että pitää pystyä pitämään työntekijät töissä, oli tilanne mikä hyvänsä. Ja he kuvasivat minusta niin kuin täydellisesti sen, että mikä on kulukontrollin merkitys heille, mitä tulee pilvimaailmaan. Ja heidän esimerkki oli se, että se on hienoa, että heidän liiketoiminta voi kasvaa. Eli se, että heillä on se perheyritys, jonka liiketoiminta kasvaa, skaalautuu, se on elastinen ylöspäin. Mitä tapahtuu, jos tulee täysin ennakoimaton tilanne, maailmantilanne? Ja tämä oli muuten esimerkkinä ennen koronaa, eli he antoivat tämän esimerkin ennen kuin kukaan oli kuullutkaan koronasta. Mitä tapahtuu, jos tulee ennakoimaton tilanne? Eli laskeeko he ennemmin ympäristöt, jotka ovat vaikka pilviympäristöä, alas, säästää kuluja siten, vai päästääkö he henkilökuntaa siinä vaiheessa lomautukselle tai esimerkiksi niin kuin kokonaan palkattomalle tai irtisanoo. Sanoi, että se on helppo tehdä se balanssi siinä kohtaa, hän tietää mistä kohtaa säästää. Eli elastisuus pitää olla kumpaankin suuntaan menevää ja huomioiden sen, että voi tulla ennakoimattomia tilanteita. Voi tulla ennakoimaton massiivinen kasvu tai sitten ennakoimaton totaalipysäytys, mitä esimerkiksi korona oli todella monelle organisaatiolle. Eli miten kasvattaa elastisuutta koko pilviympäristön yli? No, sitten on tietenkin se seuraava kohta, mikä usein unohtuu, varsinkin jos ei ole vielä hirveästi tehnyt näissä ympäristöissä töitä, on se, että ja tämä tulee sinne alueeseen, mistä mä olen teille kertonutkin, että on joitain asioita, mitä on syytä opiskella esimerkiksi tuota meidän sertifiointitestiä ajatellen, on se, että siellä on erilaisia hinnoittelumalleja. Eli se, että hinnoittelumallit, niin kuin muistatte, että kun puhuttiin ihan alussa siitä, että mitkä on ne pilven edut, eli minkä takia pilvipalvelut, siellä on sitä skaalautuvuutta, siellä on kulukontrolli, siellä on monennäköisiä asioita, mutta siellä on myös hinnoittelumalleja, jotka sallii erilaisen suunnittelun riippuen siitä, mitä te olette toteuttamassa. Ja hinnoittelumallihan lähti siitä, että jos me tarjotaan resursseja internetin välityksellä käytön perusteella laskutettuna, niin se ei ole käytännössä niin jäykkä, että se on se ainoa hinnoittelumalli, mitä sieltä löytyy. Eli sieltä löytyy hinnoittelumalleina myös erilaisia sopimustyyppejä. Silloin kun ollaan esimerkiksi yrityskäyttäjä, niin sieltä löytyy esimerkiksi erilaisia sitoutumiskausia. Eli voidaan lähteä esimerkiksi sitoutumaan tiettyyn määrään tietylle ajanjaksolle. No sitten se kysymys kuuluu, että mitä hyötyä siitä on, jos näin tehtäisiin, niin silloin kustannusta laskeva vaikutus. Eli kustannusta laskeva vaikutus siinä mielessä, että kun me sitoudutaan tiettyyn määrään käyttöä tiettyihin resursseihin, me saadaan sillä kustannusta laskeva vaikutus. Ja näin ollen se vaikuttaa siihen kokonaiskustannukseen, mitä me tullaan käyttämään vaikka seuraavan vuoden, seuraavan 3 vuoden ajanjaksolla. Tai sitten vastaavasti, että sieltä löytyy hinnoittelumalleja, jotka sopii hyvin esimerkiksi testi, demo, ympäristölle, mitkä esimerkiksi kestää lyhyttä katkoa. Eli jos meidän vaikka testausjärjestelmät on sellaisia, että me voidaan hyväksyä se, että testausjärjestelmässä voi tulla hetkellinen katko käytölle, tai esimerkiksi se, että siellä ei ole aina sitä kaikkein suurinta poolia käytettävissä juuri sillä, niin kuin, sillä tota noin, instanssityypillä, mitä me ollaan totuttu käyttämään. Me voidaan myös sitoutua tämän tyyppiseen instanssimalliin, jossa esimerkiksi saadaan merkittävästi halvempaa instanssihintaa sillä, että me otetaan halvemmasta poolista niitä käyttöön. Eli sieltä löytyy erilaisia hinnoittelumalleja, sieltä löytyy erilaisia resurssimalleja, totta kai instanssien kokoja ja niin edespäin, millä voidaan sitten hallita kustannusta. No, mitä muuta sitten löytyy? Niin sitten tullaan siihen, että meillä on minkälaista
storagea me siellä taustalla, eli tallennusratkaisua käytetään ja miten sitä optimoidaan. Eli käytetäänkö me varmasti sen oikeaoppisen ja oikean mitoituksen mukaista storage-ratkaisua taustalla. Ja se, että storage-ratkaisulla on merkittävä vaikutus, eli mä annan teille esimerkin siitä, että jos teillä on esimerkiksi instansseja, jotka vaatii äärimmäisen nopeita storagea, vaikka otetaan vaikka massiiviset tietokantaympäristöt, sen storage-vaikutus voi hyvin helposti olla tietyissä tilanteissa suurempi kuin teidän itse niiden tietokantainstanssien kustannusvaikutus. Eli siinä pitää olla tarkkana, että minkä verran IO-operaatioita sekunnissa tarvitaan ja tarvitaanko niitä aina varmasti sen verran, onko se oikeaoppisesti mitoitettu. Jos meillä on 5 pilaria, niin mikä on sitten hyvin, hyvin keskeinen koko tässä prosessissa, eli miten tämä kustannusoptimointi tapahtuu, on se, että meidän pitää pystyä myös todentamaan, miten meidän kustannus muodostuu, ja myös parantamaan prosessia. Eli tämä ei ole mikään kertaluontoinen harjoitus. Eli mittaaminen, monitorointi ja parantaminen on hyvin, hyvin iso osa tätä kokonaisuutta. Ja mittaaminen, monitorointi ja parantaminen juuri sen suhteen, että palveleeko se parhaalla mahdollisella tavalla meidän käyttöön tässä ympäristössä tällä hetkellä. Ja tämä luo pohjan sille kustannuksen optimoinnille. No, käydään hiukan noita pilareita läpi. Ja se, että lähdetään liikkeelle tuosta ensimmäisestä, eli siitä oikein mitoittamisesta. Eli miten me balanssoidaan se oikea resurssin käyttäminen, oikean resurssityypin käyttäminen, sen suorituskyvyn, tarvittavan suorituskyvyn ja monitoroinnin suhteen. Eli miten me valitaan meille edullisin instanssityyppi, joka vastaa meidän bisneskäyttöä ja meidän suorituskykytarvetta, katsoen sitä, että mikä on esimerkiksi prosessoriteho, mikä on muistimäärä, mikä on se storage, ja storage, muistakaa tässä kohtaa, tullaan myös siihen, että storagessa tietyt nopeat storagetyypit on merkittävästi hintaan vaikuttavia, ja sitten totta kai vielä verkon läpäisykyky, eli kuinka paljon verkosta saadaan pistettyä tavaraa läpi, ja miten me esimerkiksi tunnistetaan, jos joku resurssi on ylimitoitettu tai vastaavasti alimitoitettu. Eli miten saadaan pois resurssit, jotka pyörii niin sanotusti idle-resursseina siellä taustalla ja niillä ei ole oikeasti käyttöä. Tietenkin tuolla rightsizingin puolella voi muistaa myös se, että pitääkö kaikkien resurssien olla käytössä jatkuvasti. Eli jos me maksetaan siitä pilvikapasiteetista sen perusteella, kuinka paljon me sitä käytetään, voidaanko me sammuttaa tietyt resurssit tilanteessa, missä ne ei ole tarpeen. Eli onko esimerkiksi kaikki testi-instanssit aina päällä 24/7 on hyvä sellainen peruskysymys. No, otetaan tästä ensimmäisestä pilarista esimerkki. Eli miten me oikeaoppisesti mitoitetaan instansseja, jotta ne vastaa meidän työkuormia ja sitä, mitä me pyritään bisnekselle rakentamaan. Eli otetaan vaikka, että me ollaan perustettu instanssi, eli me joko migratoidaan tai provisioidaan, ajetaan instanssityyppiä, jonka hinnoittelumalli on niin, että me maksetaan, tuossa on karvan alle näköään dollarin per tunti instanssin ajokustannus. Ja sitten se, että me ollaan mahdollisesti esimerkiksi yliprovisioitu, eli syystä tai toisesta yliprovisioitu ympäristö, alkumigraatiovaiheessa, vaikka siitä syystä, että me ollaan oltu epävarmoja, että onkohan meidän nyt tarvemäärittely täysin oikein. Eli se, että me voidaan lähteä sitä tarkastelemaan monitoroimalla. Eli me voidaan esimerkiksi todeta, että kun me katsotaan CPUta ja me katsotaan muistia, me katsotaan verkon läpäisyvyyttä ja me katsotaan siellä levykapasiteettia, me todetaan, että me ollaan itse asiassa ylimitoitettu tämä. Eli me ei olla lähelläkään sitä, että me käytettäisiin kaikki nämä resurssit hyödyksemme. Mitä me voidaan tehdä? Me voidaan oikein mitoittaa se jälkikäteen. Eli me voidaan skaalata sitä instanssia alaspäin. Ja oikein mitoittaminen jälkikäteen tässä tapauksessa tekee sen, että me lasketaan sitä instanssityyppiä enemmän siihen, sitä kohti, jossa meillä ei esimerkiksi tätä niin sanottua headroomia olisi niin paljon siellä, eli sitä tyhjää kapasiteettia. Ja me päästään silloin pienempään kustannukseen. Itse asiassa niin kuin huomaatte tässä
alkaa olla jo niin kuin merkittävä kertaluokkaa oleva ero, eli me tipautetaan kustannusta todella, todella merkittävästi, eli siitä 0,768 hintaluokasta tunnilta tuonne 0,096 dollaria tunnilta. Eli siinä on merkittävä vaikutus, varsinkin jos mietitte, että se voi hyvinkin olla, että tämä ei ole missään tapauksessa se ainoa instanssi, mikä on ajossa. Jos näitä on kymmeniä, satoja tai jopa tuhansia, se kustannusvaikutus tulee kertautumaan olemaan erittäin merkittävä. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi tällä tarkastelulla melko manuaalisellakin työllä, eli sen voi tehdä ihan siis silmin havaitsemalla, että siellä on paljon esimerkiksi sitä headroomia suorituskykynäkökulmasta. Me tehdään 87% kustannussäästö, joka on merkittävä. Ja sen jälkeen me jatketaan tietenkin sitä prosessia, eli me tarkastellaan suorituskykyä, miten ympäristöt suoriutuu, miten ne käyttäytyy, ollaanko me edelleen oikein mitoitettu. Ja me tosiaan päädytään siihen, että jos me ollaan nyt oikein mitoitettu tällä eri instanssityypillä, niin sitten meillä on aika pysyvää säästöä siellä todella 87,5%. Eli merkittävä säästö ja se, että me ei myöskään käytetä niitä meidän luonnonvaroja siihen, että me pyöritetään turhaa kapasiteettia, vaan se, että tällä on myös sitten ihan yksinkertaisesti sekin merkitys, että se on ihan luonnonvaranäkökulmasta merkittävä työ tehdä. No, toki tämähän on hyvin manuaalinen esimerkki. Mitä sitten, jos mietitään vaikka sitä elastisuuden, eli mitä voisi olla elastisuus tässä mallissa? Eli nythän me katsottiin yhtä yksittäistä instanssia ja katsottiin sitä, että miten sen skaalaaminen ylöspäin alaspäin ja minkälaisia säästöjä siitä voidaan saada. Eli meillä oli se toinen pilari siellä oli elastisuuden lisääminen, eli elastisuuden kumpaankin suuntaan, eli kustannussäästön löytäminen, myös sen kasvun mahdollistaminen silloin, kun sitä kasvua tarvitaan. Jos muistelette takaisinpäin meidän ihan ensimmäisiin näihin cloud-matkan luentoihin, niin yksi semmoinen hyvin keskeinen osa siinä koko cloud-ajattelussa on se, että se elastisuus pitää olla helposti toteutettavissa. Se pitää olla skaalattavissa, ja mitä pienemmin askelin me voidaan se tehdä, sen parempi. No. Perinteinen tapa ajatellahan on ollut se, että jos katsotte niin kuin sitä IT-matkaa ennen jopa pilveä, niin aika usein on mietitty sitä, että jos liiketoiminta suunnittelee ratkaisun rakentamista, niin se aika usein on rakennettu siihen, että tämä on meidän maksimikapasiteetti, mitä me voimme tarvita. Tämä on se kapasiteetti, mihin meidän pitää pystyä. Näin montaa käyttäjää meidän pitää pystyä palvelemaan. Mutta se riskihän siinä tulee se, että jos me ollaan kovin isosti vinksallaan sen suhteen, kuinka usein sitä maksimikapasiteettia tarvitaan, niin me väkisinkin ostetaan enemmän kapasiteettia kuin me yleensä tullaan tarvitsemaan matkan varrella. Ja tämä näkyy varsinkin sellaisissa liiketoiminnoissa, kun on liiketoimintoja, jotka on esimerkiksi tiettyinä kuukausina paljon raskaammin liikennöiviä. Eli miettikää mitä tahansa liiketoimintaa, mikä on niin, että joulu on kiirein aika. Tai sanotaan vaikka kesäkuukaudet on kiirein aika. Tai käännetään se toisinpäin. Mikä liiketoiminta on esimerkiksi kovassa riskissä, jos tulee yllättäviä maailmantilanteita? Eli mitä tapahtuu esimerkiksi silloin, kun korona iski? Mitkä liiketoiminnot käytännössä pysähtyi siinä vaiheessa? Kuinka paljon siitä kapasiteetista jäi silloin käyttämättä, jos siinä ei ole sitä elastisuutta? No toinen on tietenkin se, että siinä on ollut kääntöpuolena historiallisesti se, että jos sovellukset ja ratkaisut on rakennettu siihen keskiarvoloadia varten, eli sitä keskiarvokäyttöä varten, niin se keskiarvoloadi ei sitten välttämättä aina jaksa palvella. Eli se, että se keskiarvoloadi ei jaksa palvella sitten niissä huipputilanteissa, missä tarvittaisiin niin kuin maksimikapasiteettia. Ja elastisuus tuo tähän vastauksia meille. Eli elastisuuden toteuttaminen niin, että me pystytään skaalaamaan suuntaan tai toiseen. Eli mitä tässä sitten löytyy ratkaisuna ja teknisinä ratkaisuina, niin meillä on mahdollisuus reagoida kuorman muuttumiseen dynaamisesti. Eli me voidaan tehdä myös
kalenterin mukaan tapahtuvia skaalaamisia. Eli me voidaan tehdä asioita niin, että me tiedetään ennakoida esimerkiksi, että meillä vaikka aamutunnit on kiireempiä tietyssä sovelluksessa. Me voidaan valmiiksi ennakolta skaalata niihin aamutunteihin, jotta meillä on enemmän kapasiteettia käytettävissä. Tai toki toiseen suuntaan myös, jos me tiedetään, että ilta on hiljaisempaa, skaalataan alaspäin. Ja tätä kautta siis optimoida sitä, miten meidän kalenteri, viikkokalenteri ja vuosikalenteri käyttäytyy. Toisaalta myös se monitorointi on tässäkin tilanteessa äärimmäisen tärkeää, koska aina se, mitä me ennakoidaan tai oletetaan, ei välttämättä pidä paikkaansa. Eli voidaanko ennakoivasti skaalata, kun me lähdetään niin kuin kuorman kanssa ylöspäin, niin se ennakoiva skaalaaminen ja dynaaminen skaalaaminen siellä on myös erittäin merkittävää, miten me suhtaudutaan siihen kuorman muuttumiseen ja kuinka isoja ennakointeja sinne voi rakentaa, eli kuinka etukenossa kasvatetaan ja myös toisaalta kuinka etukenossa lasketaan. No, te olette käynyt noita meidän toi, tiimin serverless-luentoja, niin siellä varmasti niin kun puhuitte myös tästä kapasiteetin kasvattamisesta ja dynaamisuudesta, eli miten siihen kuormaan voidaan reagoida ja miten pienin portain, eli mikä se granulariteetti on, miten sitä skaalaamista voidaan tehdä. Ja näette, että tuolla alareunassa kalvoilla vilkahtaa aina tällainen, puhutaan well-architected frameworkista, eli meillä on arkkitehtuurin parantamiseen tehtyjä frameworkkeja, ja siellä on omat pilarit, ja esimerkiksi siellä konsepteissa on mukana elastisuus erittäin vahvana osa-alueena. Siellä on myös paljon, paljon muita osa-alueita, mistä me ollaan yhdessä matkan varrella puhuttu, niin kuin esimerkiksi nyt uusimpana sustainability. Niin jos haluatte näihin tutustua, kun saatte materiaalin, eli saatte kalvot, niin nämä on klikattavia linkkejä, eli pääsette lukemaan niistä myös tarkemmin, että miten se nähdään tuolla itse frameworkissa konsepteina, ja mitä niin kuin nähdään, että siellä esimerkiksi arkkitehtuurin parantamiseen kuuluu. No. Miten me sitten tehdään näiden lisäksi, eli mitä me tehdään näiden lisäksi siellä oikean hinnoittelumallin valintaa? Eli oikean kokoiset resurssit, elastisuus, mutta mitä me tehdään hinnoittelumalleja? Ja mitä siellä sisältyy sinne hinnoittelumalliin? Mennään vähän kurkkaamaan sinne sisään. Eli meillä on hinnoittelumallissa hyvin, hyvin monennäköisiä asioita. Teidän ei tarvitse tämän päivän jälkeen olla missään tapauksessa hinnoittelukuruja. Mihin kannattaa varautua on siinä vaiheessa, kun teillä on sertifiointitesti, että karkealla tasolla teidän pitää tietää esimerkiksi, mitä tarkoittaa reserved instance, tai mitä on savings plani, tai mikä on spotti-instanssi, mutta se ei ole mikään sellainen, että nyt tiedän kaiken kaikesta hinnoittelun osalta. Ja joo, mulla on täällä puhelias Alexa taustalla, eli toi noin pahoittelen täällä välillä huutelee joku väliin. Eli puhutaan hiukan tosiaan hinnoittelumalleista. Eli mitä hinnoittelumallit voi olla, mitä ne sisältää ja mitä teidän pitää niistä tietää ennen kuin menette kokeeseen. Eli me puhutaan asiasta, joka on reserved instanssit ja savings planit. Ja te näette aika usein, kun on manuaali, niin siellä saattaa olla tällaiset lyhenteet kuin RI ja SP. Eli me tykätään tosi paljon lyhenteistä, välillä vähän liiankin paljon, mutta nämä on sellaiset toistuvat lyhenteet, mitä voitte aina silloin tällöin huomata tuolla matkan varrella kulkevan mukana. No, meillä on olemassa mahdollisuus tehdä varattuja instansseja, joihin liittyy alennuksia perustuen siihen, että se yritys, asiakas, joka käyttää näitä instansseja, tekee pidemmän aikavälin sitoutumisen eli sopimuksen. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että se loppuasiakas ja käyttäjä on sitoutunut käyttämään niitä instansseja vähintään tietyn ajan. Eli tässä tapauksessa tietty aika on tyypillisesti aikaväliltä 1-3 vuotta. Mikä hyöty siitä on? Siitä on se hyöty, että sillä voidaan päästä jopa 75% kustannussäästöön verrattuna siihen,
että se asiakas ajaisi ihan puhdasta on-demand-kuormaa. Eli tässä on tasapainossa se, että on-demandhan mahdollistaa teille sen, että te voitte todeta, että mä pistän instanssin käyntiin, mä oon provisioinut tai migratoinut instanssin pilviympäristöön, ja sitten toteatte, että en mä tarvitse tätä, ajetaan se alas, poistetaan, sen jälkeen kustannus loppuu siihen hetkeen, kun se on terminoitu se instanssi. Jos te tiedätte, että te tulette tietyn määrän instansseja, varsinkin tietyn tyyppisiä instansseja käyttämään, te voitte tehdä pidemmän aikavälin sitoutumisen ja näin ollen laskea tosiaan niin kuin parhaimmassa tapauksessa 75% sitä hinnoittelua sille aikajänteelle. Ihan mahtavaa, mutta totta kai silloin ennustettavuutta pitää olla myös liiketoiminnassa, että tiedätte, että tulette niitä instansseja tarvitsemaan. Tai ainakin sen, että pystytte niitä hyötykäyttämään sen verran instanssikapasiteettia, mitä te olette sinne sopimukselle varanneet. No, ihan mahtavaa. Onko jotain muuta, mitä me voidaan tehdä? Eli jos meillä on tosiaan näitä vuoden sitoutumisia, meillä on 3 vuoden sitoutumisia, se vaikuttaa meidän kustannukseen, se vaikuttaa kokonaiskustannukseen, sovellukseen. No, meillä on myös olemassa jotain, mitä kutsutaan spot-instansseiksi. Eli mä kerron teille alkuun, että mitä sen niin kuin kustannussäästö voi olla, ja sitten sen jälkeen mä kerron, missä tilanteissa te todennäköisesti ette käyttäisi niitä. Eli spot-instansseilla me voidaan saada jopa 90% säästö, eli enemmän vielä kuin tuolta reserved instances puolelta. Eli ihan mahtavaa, kuulostaa hienolta, maksaa paljon vähemmän. Mutta mitä spot-instanssit sitten niin kuin taustaltaan on? Niin ne on käytännössä, spot-instanssit on kapasiteettia regioonissa, meidän AWS-regioonissa, joka on niin sanottu käyttämätöntä tai tällaista overhead-kapasiteettia. Ja se, että mikä siinä on niin, kuin niin mielenkiintoista, on se, että jos te pystytte hyödyntämään kapasiteettia, jossa esimerkiksi kestetään pieniä katkoja. Tämä voisi olla vaikka testikuorman ajamiseen, se voisi olla vaikka devikuorman ajamiseen, mutta se katko käytännössä voi tulla 2 minuutin varoitusajalla. Eli teille saattaa tulla katko siihen tiettyjen instanssimäärän poolin käyttämiseen 2 minuutin varoitusajalla, jonka jälkeen ne instanssit ei ole käytettävissä, eli ne on terminoidaan. Ja se, että niin kun tässä balansoidaan sekä kustannusvaikutusta siihen, että se ei ole tarkoitettu suoranaisesti puhtaalle tuotantokuormalle, eli puhtaalla tuotantokuormalla mietitään sellaista, mikä on jatkuvaa käyttöä, joka on ihan puhtaasti sellaiseen käyttöön, missä ennakoitavuus ja jatkuvuus on äärimmäisen suurta. Eli sitä spot-instanssikuormaa tyypillisemmin näkee käytettävän tosiaan testipuolella, devipuolella. Mutta toisaalta, jos te tarvitsette puhdasta laskentatehoa ja te tiedätte, että se laskentateho on käytännössä vaan niinku hetkellisesti, lyhytaikaisesti käytössä, te voitte harkita myös sitä, että pystyisikö sitä laskentatehoa, jos se on sellaista laskentaa, mikä kestää katkoja. Toki silloin myös voisi harkita käyttävänsä sitä tuotannossa. Eli spot fleetti ja tämä instanssipooli, mitä käytätte, on tosiaan sellainen, joka niin kuin automaattisesti elää. Ja se, että siellä voidaan korvata instansseja, luoda uusia instansseja, ja se, että siellä on sen oletettavaan käytökseen tai oletettavaan toimintatapaan kuuluu juuri se, että se on elävää. Eli siellä tulee muutoksia, siellä tulee katkoja. Mutta laskentateho on edelleen siellä käytettävissä, ja äärimmäisen tehokas tapa tehdä kulukontrollia. No, sitten tullaan siihen ryhmään, mikä on äärimmäisen mielenkiintoinen myös, on se itse storaken hallinta. Eli miten storake vaikuttaa kustannukseen ja miten me oikein mitoitetaan storakekustannusta. Eli meillähän on storaketyyppejä valtavasti. Ja se, että eri sovellustarpeisiin, eri käyttökohteisiin, miten sä valitset oikein storaken, huomioiden myös sen, että storake vaikuttaa merkittävästi kustannukseen. Mitä nopeampaa, mitä vikasietoisempaa, mitä erilaisin ominaisuuksia rakennettua, sitä erilaisempi kustannusvaikutus. No, eli miten me valitaan storake?
Eli jos me lähdetään vaikka niistä peruspalveluista, mitä me on yhdessä kokeiltu alkupäässä, vaikka S3, niin jos muistatte, siellä S3:ssahan oli erilaisia kerroksia siitä, että kuinka usein dataa esimerkiksi tullaan pyytämään, kuinka nopeasti data pitää olla saatavissa. Riittääkö meille esimerkiksi se, että data tulee aina olemaan palautettavissa, käytettävissä, mutta esimerkiksi sen palautuksen käynnistämisen jälkeen meillä kestää vaikka 12 tuntia saada se data käyttöön. Eli esimerkiksi jos meillä on vaikka arkistoinnin ratkaisuja, voiko arkistoinnin ratkaisuissa olla niin, että jos joku pyytää vaikka 10 vuotta vanhaa dataa, että me voidaan todeta, että hyvä, me palautetaan data, se on varmasti siellä saatavilla aina, mutta sen ei tarvitse olla välitön. Ja jos näin on, niin silloin me voidaan valita Storage-ratkaisuja S3:n päällä, jotka esimerkiksi menee sinne Deep Archive-puolelle. Eli muistatte ehkä, että siellä oli mahdollisuus tehdä näitä arkistoja, joiden saatavuus ei ole välitön, mutta me tiedetään, että datan pysyvyys on edelleen samalla tasolla kuin mitä muutenkin S3:lta voidaan olettaa. Ja sitten taas vastaavasti, jos te vaikka mitotatte tuolla EC2-instanssien storakea, jos olette rakentamassa vaikka omia tietokantapalvelimia, tekemässä sinne erilaisia ratkaisuja, kuinka monta IOPSia sen pitää pystyä puhumaan instanssin kanssa tai instanssien kanssa. Onko storake esimerkiksi mahdollisesti niin, että se on jaettua storakea. Ja sitten myös vastaavasti se, että kuinka moneen regioonaan me kopioidaan sitä dataa, eli kuinka monessa regioonassa meillä on sama data niin, että me esimerkiksi pidetään siellä backup-mielessä useampi järjestelmä ajossa yhtä aikaa. Nämä kaikki vaikuttaa siihen storaken kustannukseen. Kuinka paljon, minkälainen suorituskyky, kuinka nopea saatavuus vaikka arkistojärjestelmissä. Ja sitten se viides pilari. Eli ne itse mekanismit sille kustannuksen optimoinnille. Eli miten tehdään prosessina parantamista yrityksen sisäisesti, eli minkälaiset mekanismit pitää olla paikallaan. Eli tämä pilari kattaa tämän koko neljän muun alueen. Eli jos me katsotaan sitä ihan käytännön tasolla, eli me määritellään, kirjataan, dokumentoidaan ja enforsataan niitä kustannusten allokointia. Ja esimerkiksi se, että sitten meillä tulee semmoinen mielenkiintoinen alue, mistä mä en ole vielä teille puhunut, on se, että miten te merkitsette tietyt instanssit. Eli miten te merkitsette niin, että tietyt instanssit kuuluu tiettyihin ryhmiin. Eli meillä on muutamassa varmastikin meidän webinaarissa ja immersion-päivässä ollaan puhuttu jo täkäämisistä ohimennen. Mutta esimerkiksi täkäämistä voi käyttää myös kustannusmielessä resurssien täkäämiseen. Mä annan hyvin yksinkertaisen esimerkin. Täkätään resurssit siihen, että ne kuuluu tuotantoryhmään. Täkätään resurssit siihen, että ne kuuluu tuotekehitysryhmään. Tai täkätään resurssit siihen, että ne kuuluu vaikka tuonne quality assurance, eli laadunvarmistuksen puolelle. Kun me täkätään resursseja niin, että ne kuuluu tiettyyn kulukontrolliryhmää, me voidaan raportoida myös niitä ryhmiä vasten, jolloin me nähdään esimerkiksi, että tämän verran meillä menee tuotannon pyörittämiseen, tämän verran siihen tuotekehitykseen, niin edespäin, niin edespäin. Eli se mahdollistaa träkkäämisen myös bisneksen omistajille. Me voidaan myös määritellä metriikkoja niin, että me asetetaan targetteja, me voidaan luoda budjetteja, me voidaan tarkastella niitä tarkemmalla tasolla, ja sitten se, että meillä on tiimejä, kun on isommat yritykset kyseessä, meillä on tiimejä, jotka tarkastelee ja tekee arkkitehtuureja kulukontrollimielessä. Eli tarkastelee sitä yrityksen käyttämää kapasiteettia suhteessa siihen, että miten se arkkitehtuuri myös teknisesti suoriutuu. Ja sitten se, että kuka omistaa sen itse kulukontrollin aktiviteetit. Eli kenen tehtävä on tehdä kulukontrollia ja sen aktiviteetteja, tehdä esimerkiksi päätöksiä, että nyt me tarvitaan reserved-instansseja tai nyt me käytetään vaikka spot-instansseja. Ja tätä parantamisen prosessia sitten tehdään toistuvasti, eli se on prosessi, mikä toistuu matkan varrella, eli se ei ole kertaluontoinen harjoitus, vaan sitä tehdään usein. No, miltä voisi tuollainen asiakkaan tyypillinen matka näyttää sitten kuluoptimoinnin mielessä, niin
lähdetään siinä matkassa liikkeelle siitä, että lähdetään tietyistä olettamuksista. Eli se, että tyypillistä on se, että kulut kasvaa suhteessa aikaan. Eli mitä enemmän aikaa kuluu, sitä enemmän saattaa kulut kasvaa. Ja eri vaiheissa sitä asiakkaan matkaa, on se sitten se startuppi tai on se sitten esimerkiksi joku pitkäikäinen yritys, joka on ollut jo melko pitkään olemassa, sanotaan, että siellä on vaikka sitä on-premia ja siellä on jonkun verran cloudia ja siellä on hybridiratkaisuja, niin erilaiset kuluoptimoinnistrategiat on mahdollisia. Eli me voidaan tehdä sitä asiakkaan ympäristön elinkaaren hallintaa eri tasoissa. Eli me voidaan tehdä sitä tutkimisen kautta niin, että me tarkastellaan, mihin se raha kuluu, miten esimerkiksi erilaiset suunnittelumallit on siihen vaikuttanut. Me voidaan implementoida ja testata, ja sitten se, me ajetaan tuotantoa, nähdään tuotannon kasvua, vaatimusten kasvua, käyttäjämäärä kasvua, ja sitten ihan puhtaan operatiivista matkaa myös siellä kulukontrollimielessä. Eli itse arkkitehtuurissa tulee olemaan merkittävä vaikutus siihen, että mitä se ympäristö maksaa, mitä sen ympäristön ajaminen maksaa. Ja sen kustannuksen tarkastelu ja esimerkiksi arkkitehtuurissa harkitseminen siitä, että voidaanko siirtyä joissain asioissa vaikka perinteisimmästä instanssimallista vaikka serverless-malliin, saadaanko esimerkiksi granulariteettia parannettua elastisuuteen, ja se, että muistetaan pitää se kulukontrolli rinnalla, kun me puhutaan toiminnallisuudesta. Eli mikä on se meidän olettamus, mikä on se meidän bisnesvaatimus. Hyödynnetään myös niitä best practiceita, eli näitä me dokumentoidaan aika paljon niin AVS:n sisäisesti kuin meidän partnerit, eli mitkä on parhaat käytännöt, miltä asiakkaan tilinhallinta tai tilien hallinta näyttää pilvessä, ja sitten ehdottomasti tosiaan toi resurssien täkkääminen. Mikä on tuotantoa, mikä on testiä, mikä kuuluu mihinkin ympäristöön, mikä on väliaikaista, mikä voidaan laskea esimerkiksi tietyn kuukausimäärän jälkeen alas kokonaan. Ja sitten kun me päästään sieltä itse tuonne implementointivaiheeseen ja testaamiseen, niin ihan ehdottomina vaiheina on se, että monitoroidaan kulua. Katsotaan budjetteja, eli budjettien määrittely myös teknisenä ympäristöön niin, että me tiedetään, mikä meidän olettamus on siitä, että minkä verran meillä rahaa kuluu viikossa, kuukaudessa, vuodessa. Ja sitten tarkastellaan sitä vasten meidän arkkitehtuuripäätöksiä, eli niitä instanssityyppejä, storage-tyyppejä, verkon läpäisevyyttä. Ja hyödynnetään elastisuutta. Ja elastisuuden mukana pitäkää mielessä myös se vaihtoehto, että se elastisuus voi tarkoittaa sitä, että jotkut resurssit lasketaan alas tiettyinä, esimerkiksi viikonloppuisin, yöaikaan, loma-aikaan, jos tiedetään, että tiimit, jotka mahdollisesti niitä resursseja käyttää tai niiden päällä kehittää asioita, ei ole paikalla, niin silloin varmaan resurssienkaan ei tarvitse olla lennossa silloin. Ja sitten se, että lisätään sinne täkkääminen myös siellä operatiivisessa puolessa kyytiin, eli nähdään, mihin se resurssi kuuluu, kenen omistajuudessa se on, miten se osuu kenenkin budjettiin. Ja sitten kun tarkastelee sitä matkaa eteenpäin, eli katsotaan sitä tuotantoa, niin muistetaan myös katsoa siellä niitä cost optimization recommendationeita. Eli me tarjotaan siellä valmiiksi alustalla tähän omat työvälineet, eli mitä se ehdottaa esimerkiksi oikein mitoittamisesta, mitä se ehdottaa siitä, että esimerkiksi jotkut resurssit on käyttämättömänä, mutta silti kuluttaa rahaa. Ja lasketaan niitä alas ja tehdään parantamisen loopia siinä. Ja sama homma menee kaikkien tilien yli, jos teillä on useampia tilejä, miten niiden tilien yli tekeminen tapahtuu. Ja sitten se, että jatkuva monitorointi ja myös se, että mitä se raportointi kertoo meidän edellisen kuun laskuista tai koko vuoden laskuista, ja miettikää automaatiota. Mitä asioita voitte automatisoida skaalautumismielessä siinä, että saatte esimerkiksi resurssit, jotka ei ole käytössä tällä hetkellä, ajettu alas niin, että ne ei tuota kulua silloin, kun niitä ei käytetä. No, operatiivisessa puolessa, niin operatiivisen puolen tukena kulkee tosiaan raportointisuositukset, optimoinnit, mitä ollaan tuossa puhuttu jo läpi,
elastisuuden parantaminen, ja mä sanoisin, että elastisuuden parantamisen kanssa mä ainakin mielelläni itse puhun siitä, että miten saadaan elastisuuteen vielä parempi granulariteetti, eli esimerkiksi mä olen alkanut puhumaan tiettyjen mun asiakkaiden kanssa esimerkiksi serverless-tietokannoista, ja serverless-tietokantojen yksi ihan erinomainen etu verrattuna perinteiseen tapaan miettiä tietokantaa on se, että kun kapasiteetti jaetaan käytännössä ensin kahtia, eli lähdetään siitä, meillä on se edustaprosessointi tietokantakapasiteetille, meillä on taustaprosessointi storage-kapasiteetille. Voidaanko kumpaakin kapasiteettia skaalata erillisinä komponentteina, ja esimerkiksi kuinka pieninä paloina sitä voidaan skaalata edestakaisin. Sillä voidaan saada aivan huikean suuri kustannussäästö, kun me mietitään uusi tapa toimia sille kapasiteetille, jos esimerkiksi kuorma on hyvin IO-intensiivistä, eli sen storaken pitää venyä paljon, mutta sitten taas vastaavasti se, mikä siellä edustakoneessa on, ei välttämättä olekaan se kaikkein kriittisin komponentti, kun se voidaan taas omalla tasollaan laskea alas. Eli elastisuus, granulariteetti on operatiivisella puolella tärkeää. Ja sitten se, että minkälaiset storaketyypit ylipäätään on käytössä. Ja sitten kun me tiedetään, että meidän liiketoiminta alkaa olla sillä tasolla, että ennustettavuus on jo suurta, niin se, että mietitään niitä kustannussäästöjä operatiivisella puolella myös esimerkiksi niiden varattujen eli reserved instanssien kautta, eli voidaanko varata instansseja käyttöön niin, että siellä on kapasiteetti käytettävissä vuoden tai esimerkiksi niin kuin 3 vuoden aikajaksolla. Me tehdään tietty sitoutuminen, mutta sitä kautta tehdään myös parhaimmillaan sen 75% luokkaa oleva kustannussäästö verrattuna siihen on-demand-kapasiteettiin. Eli sen jälkeen, kun me päästään tästä optimoinnista ja päästään siihen operatiiviseen ja tarkasteluun ja loopiin, niin siellä tapahtuu suunnitteluvaiheessa paljon asioita, eli me suunnitellaan kulukontrollimielessä, elastisuusmielessä, me implementoidaan oikeat storaken tarpeet, me implementoidaan oikeat palvelut, ja meillä on kasvustrategia myös mielessä, miten meidän liiketoiminta pystyy kasvamaan ja miten se palvelee oikealla tapaa meidän liiketoimintaa. Ja myös otetaan matkan varrella pois niitä resursseja, mitkä eivät enää ole käytössä. Ja operatiivisessa puolessa muistetaan sit hyödyntää oikeita instanssityyppejä, savings planeja. Ja sitä kautta sitten tehdä sitä matkaa niin, että meidän kulu ei menekään enää ajan kanssa käsi kädessä ylöspäin. Eli miten päästään liikkeelle tuolla kuluoptimoinnissa? Eli kuinka monta instanssia pystytään oikein mitottaa tänään, eli se on ainakin sellainen, minkä mä haastaisin yleensä, että ihmiset ottaisi pienen harjoituksen siitä yrityksissä, ja se, minkä hyödyn mä saattaisin saada, jos me voidaan käyttää reserved instansseja, savings planeja, kuinka monta instanssia pitää olla ajossa 24/7, onko se aina fakta, että niiden pitää olla 24/7, ja minkä verran me voidaan tehdä esimerkiksi automaattiskaalausta. Eli automaattiskaalausta siinä mielessä, että skaalataan palveluita tarpeen mukaan ylös ja alas. No, sitten ennen kuin jatketaan tästä vielä pieni pätkä tuonne työvälinesuuntaan, niin aika usein sitten lähdetään testaamaan sitä, että no, jos meillä on tosiaan nämä pilarit, minkä parissa nyt me ollaan tässä hetki puhuttu, eli jos meidän matka näyttää tältä, niin mitä jos asiakas onkin ollut ajossa jo melko pitkään? Eli heillä on vaikka web-applikaatio, ja web-applikaatio on ollut ajossa vuosia, ja se on aika vakiintunut. Mitkä niin kuin kulukontrollin tehtävät on yleensä niitä, mitkä tuottaa eniten tässä tilanteessa? Niin mä sanoisin näin, että jos pitäisi tästä ryhmästä lähteä hakemaan sitä, mikä on oikein mitoitus ja elastisuus, mikä on esimerkiksi siellä reserved instanssit ja storaket ja sitten se, että itse jatkuvan parantamisen prosessi, niin aika usein se menee juuri näin, että nopein säästö tulee siitä, että tarkastellaan, että onhan me mitoitettu oikein. Jos ei ole mitoitettu oikein, mitoitetaan oikein, eli otetaan pois sellaiset resurssit, mitä ei tällä hetkellä joko hyödynnetä tai ne on täysin alikäytöllä, ja sitten vastaavasti, jos se on ollut jo vuosia käytössä, sen kapasiteetti on ennustettavaa,
me todennäköisesti tullaan hyötymään myös varatuista instansseista, eli me voidaan sitoutua tiettyyn käyttöön, jos me ollaan aika pitkälti varmoja siitä, että se tietty kapasiteetti tullaan käyttämään joka tapauksessa. Eli esimerkiksi tämän tyyppisen asiakkaan kanssa tulisi kahdesta pilarista ne isoimmat säästöt yleensä nopeimmin. No, vastaavasti, jos on näin, että asiakas miettii olemassa olevan kuorman siirtämistä perinteisestä konesaliympäristöstä pilveen, ja he ovat vasta aloittamassa sitä harjoitusta ja on huolissaan esimerkiksi kuluista, mitkä pilarit siinä kohtaa olisi niitä, mitä suositellaan, niin silloin käytännössä uuden asiakkaan kanssa mä sanoisin näin, että käytännössä kaikki. Eli käytännössä siinä tullaan tilanteeseen, missä pitää tarkastella sitä, mistä kaikista alueista se kuorma hyötyy eniten. Ja se voi olla, että se isoin säästö tulee mistä tahansa näistä prosessin osista. Eli tämä on sellainen niin kuin kokonaiskatsaus kulukontrolliin ja se, että kustannusoptimointiin. Ja nyt mä teen niin, että mä hetkeksi mä pistän tuon ruudun ja on pois päältä ja mä otan vielä toisen esityksen. Meillä on aikaa käydä ainakin toinen vielä. Ja mä voisin sen verran tässä kohtaa sitten kysyä, että onko ollut paljon kysymyksiä tai onko kovasti kysymyksiä tässä ennen kuin jatketaan matkaa eteenpäin. Muutamia kysymyksiä on saatu. Vastaillaan chatissa. Hyvin menee. Otan tuossa kohta seuraavana Maijan toisen kysymyksen vielä. Hyvin menee täällä. Yes. Lisää saa kysyä. Juu, saa kysyä. Ja mä otan toisen. Mulla on tosiaan kaiken kaikkiaan 4 esitystä. Te saatte kaikki esitysmateriaalit itsellenne, vaikka me ei käytäisi niitä kaikkia tänään läpi. Mun viimeinen esitysmateriaali, minkä mä todennäköisesti skippaan tänään, on, että miten teknisesti tehdään täkkäämistä. Eli se, että se ei ole ehkä se kaikkein niin kuin tärkein osuus tänään. Mutta sitten kun mä saan ruudujaan uudestaan päälle. Tuolta toivottavasti näettehän mun ruudun. Näkyy. Hyvä homma. Eli se, että puhutaan pikkasen työvälineistä. Tämä on lyhyempi esitys, eli ei ole niin pitkä kuin toi ensimmäinen. Eli ihan kertauksen vuoksi, niin kuin muistatte, eli meillä on jakautuminen kahteen, eli meillä on se itse kulun hallinta ja kulun optimointi, eli se, että miten tarkastellaan kulua, miten ennustetaan, miten tiedetään, mikä vaikuttaa siihen kuluun. Eli nämä tiedetään jo. Mutta sitten jos me tarkastellaan ihan niin kuin työväline mielessä, niin työvälineitähän on paljon. Ja se, että me tarjotaan työvälineitä, mutta me ei itse asiassa olla ainoa, joka niitä työvälineitä tarjoaa, myöskään mitä tulee AVS-ympäristöön. Eli pitäkää mielessä, että se mitä me tarjotaan, mä kerron teille niistä työvälineistä, mitä meillä on suoraan teille saatavilla. Ja sitten vastaavasti se, että sitten on kolmansia osapuolia, jotka tekee tosi hienoja työvälineitä myös. Eli ihan yleiskatsauksena se, että meillä on consolidated billing, eli siellä aggregoidaan tosiaan noita tilien käyttöä yhdeksi laskuksi ja nähdään esimerkiksi alennukset, mitkä kohdistuu meidän tileille. Me voidaan täkätä meidän kulukontrolli mielessä meidän resursseja, eli sitä teknistä täkkäystä voi tehdä sinne. Eli meillä on olemassa sekä ihan puhdasta nimeämistäkkäämistä että kulukontrollitäkkäämistä. Ja sinne kulukontrollitäkkäämiseen voi laittaa esimerkiksi vaikka jos teillä on liiketoiminnassa kustannuspaikkoja, vaikkapa voisi olla sellainen, tai vaikka joku tietty projekti, niin niitä voidaan täkätä siihen kulukontrollimielessä sisään. Eli miten se applikaatio liittyy mihinkin ympäristöön. Ja sitten se, että meillä on Cost Explorer, joka tarjoaa taas vastaavasti näkyvyyttä siitä, miten teidän kulu menee siellä, miten se osuu budjetteihin, miten sitä monitoroidaan ja miten sen perusteella voidaan esimerkiksi hälyttää. Eli osa teistä on varmasti ollut mun mukana noissa, kun on tehty esimerkiksi noita teidän omien tilien perustamisia. Eli aika usein esimerkiksi, kun ollaan puhuttu opiskelijoiden kanssa, on siitä, että hei, jos mulla on mun omalla nimellä ja omalla luottokortilla
tiliajossa, niin mites ihmeessä mä pidän huolta, että mä en kasvata itselleni ihan järjettömän kokoista luottokorttilaskua silloin, kun mä omistan itse sen tilin ja ajan sillä tilillä mun omia palveluita. Niin esimerkiksi tuolla vastaavasti se, että me voidaan rakentaa budjetteja ja silloin budjeteissa määritellä, että mikä on meidän oletettu spendi eli kulutus tiettyä ajanjaksoa kohti. Ja jos se kulutus ylittää tämän ennakoidun spendin, niin me voidaan hälyttää siitä. Eli me voidaan nostaa siitä hälytyksiä, joka kertoo, että hei, sä oot ennakoidut tämän verran, sä olet joko jo kuluttanut tai tulet kuluttamaan tällä ajanjaksolla tämän verran, tee jotain. No, mitäs meillä sitten on? Eli me saadaan lasku, eli laskun perusteella me nähdään, mihin rahaa kuluu. Meillä on se laskutuskonsoli, ja laskutuskonsolissa nähdään resurssien perusteella, mitä menee mihinkin, mikä kuluttaa mitäkin. Ja sitten vastaavasti meillä on Cost Explorer ja budjetit, jossa me voidaan tarkastella sitä, mikä kuluu, mihin kuluu ja miten se osuu meidän ennakoituun budjettiin. Ja se, että tosiasiahan on, että mitä kompleksimpi ympäristö teillä on, eli mitä laajempi ympäristö, mitä enemmän resursseja, niin sitä monimutkaisempaa sitä on hallita sitä kulukontrollia. Ja sitä tärkeämpää on ymmärtää, mihin mahdollisesti se raha saattaa valahtaa. Ja esimerkiksi myös sitä, että minkälaisia sudenkuoppia sieltä saattaa tulla. Eli ihan aloitusvaiheessa aika usein, mitä mä itse näen, on se, että saattaa tulla yllätyksenä, että tosiaan vaikka se Storake-kustannuksen vaikutus verrattuna vaikka siihen, että mitä on muuten implementoitu instanssien puolesta, eli minkälainen tasapaino näiden välillä on ja mitä voi olettaa. Ja näiden laskeminen ennalta, näiden pohtiminen ennalta, miltä se tulee se kokonaiskustannusvaikutus näyttämään, ja tasapainottaen sen tietenkin sitten niiden työvälineiden suhteen, mistä puhuttiin tuossa edellisessä esityksessä, eli tasapainottaminen sinne, että me voidaan tehdä reserve-instansseja, me voidaan käyttää spotti-instansseja, mutta mikä meidän ennakoitavuus on etukäteen. No, me tehdään paljon työvälineitä, mutta niin tekee muutkin. Eli meillä on olemassa myös kolmannen osapuolen työvälineitä, eli siellä on olemassa Cloud Health Technologyin, Cloud Checkerin, Aption, niin edespäin, niin edespäin. Ja näiden lisäksi varmasti sellainen hyvä mainittava on se, että jo ennen, kun te lähdette tekemään yhtään mitään tai implementoimaan yhtäkään palvelua, meillähän on tuolla olemassa myös AWS-kalkulaattori. Eli käytännössä aika suuri osa meidän peruspalveluista, te voitte laittaa ihan tällaisena kylmäharjoituksena ne komponentit meidän kalkulaattoriin ja sanoa, että mä haluan tämän kokoisen instanssin ja tämän verran verkon läpäisyvyyttä, mä haluan tämän kokoisen storaken tällä suorituskyvyllä, ja se laskuri antaa teille on-demand-hinnoittelun siitä suoraan, eli kertoo, että tämän verran todennäköisesti näillä spekseillä kuluisi rahaa tässä ympäristössä. Ja se, että tosiaan ihan mahtavaa, että on paljon työvälineitä, mutta se, että löytää ne omansa ja löytää sen oman tapansa tehdä sitä oikein mitoitusta. Eli esimerkiksi se, että toi right sizing, eli se ensimmäinen pilari sieltä meidän edellisestä kappaleesta, on se, miten me voidaan löytää sen, että onko meillä esimerkiksi käyttämättömiä resursseja. Niin meillä on olemassa meidän omasta puolesta löytyy Trusted Advisoria, sieltä löytyy Compute Optimizeria. Te voitte käytännössä sen tehdä jopa ihan manuaalisena työnä silloin, kun ympäristö on yksinkertainen, eli nähdä, kuinka paljon siellä on sitä overheadia tai sitä tyhjää tilaa, niin että te ette käytä kaikkea muistista, te ette käytä kaikkea CPUsta. Ja se, että right sizing recommendationit löytyy tuolta Cost Explorerin puolelta. Ja sitten vastaavasti tosiaan, niin kuin ollaan käytetty ennenkin tuolla meidän harjoituksissa, esimerkiksi CloudWatchia, missä me katsotaan niitä metriikoita ja CPU-utilisaatiota, niin siellä me pystytään tosiaan katsoa ihan niin kuin manuaalisesti näitä läpi, että mikä toimii, mikä ei, onko meillä alhaalla utilisaatio alhaalla versus se, että kuinka suuri instanssi on käytössä. Ja sitten kolmannen osapuolen tuotteita, jotka tekee tätä
tekee tätä esimerkiksi tietyn niin kuin liiketoimintalähtöisesti niin, että siinä on vaikka joku tietty business-fokus, miten sitä tehdään, niin näitä on lukuisia. Ja näiden lisäksi totta kai myös sitten open source-projekteja, eli esimerkiksi tuolla on mainittu jokunen matkan varrella, missä voidaan implementoida esimerkiksi autodecommissionia. Ja autodecommission tässä tapauksessa tarkoittaisi sitä, että jos meillä on käyttämättömiä resursseja, miten niitä voidaan ajaa alas. Aika usein myös sitten mä kuulen, että mulla asiakkaat kysyy sitä, että voinko mä itse rakentaa siihen vaikka skriptin, joka tiettyjen sääntöjen perusteella poistaa tai ajaa resursseja alas, totta kai. Eli te voitte rakentaa myös itse automaatiota, vaikka hyödyntäen niin, että pohjana hyödynnätte sitä budjettia, hyödynnätte mahdollisesti sitä teidän neuvoja, mitä sieltä tulee erilaisista advisoreista, ja niiden neuvojen perusteella esimerkiksi lähtee ajamaan resursseja alas. Eli silloin, kun resurssiutilisaatio laskee, jos te tiedätte, että se esimerkiksi kuuluu ryhmään, joka ei ole niin sanottuja kriittisiä resursseja, te voitte tehdä automaatioskriptejä, jotka tekee resurssia alaslaskua. Eli täysin mahdollista kehittää siihen myös omia ratkaisuja yrityksen sisällä. Ja mitä löytyy sitten taas tuonne itse elastisuuden puolelle ja automaation puolelle lisää, niin se, että sieltä löytyy scheduleria, eli me voidaan tehdä instanssischedulerilla tehtäviä, kuten ajetaan instansseja alas ylös tietyn aikataulun mukaan. Siellä löytyy kolmannen osapuolen tuotteita, siellä löytyy autoskaalausohjeistusta, ja näin ollen myös sitä elastisuutta pystyy automatisoimaan. Ja toki tietyissä osissahan se elastisuus on täysin sisäänrakennettu, eli niin kuin mä mainitsin, että mä oon itse ollut nyt aika innoissani tästä mahdollisuudesta tehdä serverilaisia tietokantoja, esimerkiksi Amazon Aurorassa, siellä se on sisäänrakennettu. Ainoa, mitä esimerkiksi niin kuin loppukäyttäjän näkökulmasta ja yrityksen näkökulmasta pitää miettiä, on se, mikä toleranssi on sinne granulariteettiin. Eli kuinka paljon mä toleroin sitä, että me nopeammin lasketaan käyttämättömiä resursseja alas. Eli jos me esimerkiksi halutaan painottaa kustannussäästöä, me voidaan tehdä sitä nopeammin sitä alaslaskua. Jos mä haluan painottaa sitä, mulla on varmasti aina riittävästi resursseja käytössä, jos se kuorma lähtee hyvin nopeasti kasvamaan, niin myös vastaavasti parametroimalla mä pystyn sitä tekemään. Eli se riippuu yrityksen toleranssista ja tahtotilasta, mitä se palvelee, mitä liiketoiminnan tarvetta se palvelee. Ja sitten tuolla on myös tuonne itse savings plani ja reserved instanssikäyttöön löytyy työvälineitä. Eli nyt kun mietitään sitä, että sitouduttaisiko pidemmäksi aikaa, niin tuolla Cost Explorerin puolella näkee utilisaatiota pitkältä ajalta, recommendationeita ja myös näkee niitä, että mikä voisi sopia meidän reserved instanssikäyttöön. Ja siellä on tosiaan Cost Usage Reporteilla näkyy tunneittain resurssitasoittain, eli esimerkiksi jos meillä on vaikka paljon tiettyjä instanssityyppiä, pystyttäisikö me hakemaan sieltä trendi, että sitoudutaan näihin instansseihin tietylle ajanjaksolle. Ja budjetit totta kai myös, eli mitä budjeteilla on tapahtunut, missä me on ylitetty budjetit, missä me on alitettu budjetit, minkälaiset warningit meiltä on lähtenyt, ja sitten tähänkin löytyy, tähän osa-alueeseen löytyy kolmannen osapuolen työvälineitä, jotka tekee samantyyppisiä asioita, jotkut taas tietystä liiketoimintalähtökohdasta, jotka on taas suunnattu tiettyyn asiakassegmenttiin. Ja sitten noi spotti-instanssit myös on sellaisia, missä voidaan käyttää itse asiassa aika pitkälti näitä samoja. Eli nyt kun me puhutaan reserved instansseista ja savings planeista, niin käytännössä lähestulkoon kaikki samat on mukana siellä spot-instanssipuolella. Mutta se, että siellä on tosiaan fleetin, eli spot-instanssifleetin hallintaa, ja sitten spot-instanssi-advisoriin löytyy oma työväline, ja sitten myös tuolta löytyy kolmannen osan puolen työvälineitä, kuten spot-instanssia ja bit-elastikkia, ja sieltä löytyy myös monennäköisiä avoimen koodin erilaisia projekteja, missä voidaan miettiä sitä, miten spot-instanssia käyttöön voitaisiin hyödyntää yrityksessä, joka on sitoutunut siihen, että ymmärtää, että ne spot-instanssit voi tosiaan niin kuin sillä 2 minuutin varoituksella reagoida, eli se on sitä reaktiivista kuormaa, mutta se, että se sopii kuitenkin moniin käyttötarkoituksiin.
Eli työvälineitä on aika hirmuinen määrä. Se, että jos tuli tässä kohtaa semmoinen olo, että apua, mä en tule näitä millään muistamaan kaikkia esimerkiksi kokeessa, ei tarvii hirveästi murehtia siitä. Tämä materiaali kattaa aika paljon enemmän kuin mitä esimerkiksi practitioner-testissä tuutte tekemään. Mä sanoisin, että peruskäsitteet, eli jos te ymmärrätte ne 5 pilaria sieltä, eli ymmärrätte siellä, mikä merkitys on oikein mitoittamisella, mikä merkitys on esimerkiksi siellä erilaisilla savings planeilla ja reserved instansseilla, tiedätte, mikä elastisuuden tehtävä on ja se, että on asioita, mitä pystyy automatisoimaan ja tietyissä tilanteissa ne voi olla sisäänrakennettuja. Te olette aika hyvässä kuosissa sitä itse sertifiointitestiä, ensimmäistä sertifiointitestiä ajatellen. Se, minkä mä sanoisin, että on kaikkiin teidän tuleviin sertifiointitesteihin hyvä pitää mielessä, vaikka ette ole sitä hirveästi vielä tehneetkään, niin on sitten sen täkkäämisen ymmärtäminen, eli miten se täkkääminen tapahtuu, mitkä sen hyödyt on. Ja sen takia mä olen laittanut tähän kyytiin muutaman sanan täkkäämisestä sillä tasolla, kuin mitä mä oletan, että tuutte sitä testissä näkemään. Eli täkkäämisestä voitaisiin todeta sen verran, että täkkäämisen hyödyt tulee siinä, että se tukee sitä operatiivista puolta. Eli se tukee sitä operatiivista puolta sillä tasolla, että ymmärretään, mikä se resurssi on, missä käytössä se on, mihin tiimiin se kuuluu, mihin kustannuspaikkaan se kuuluu. Ja kustannuksen hallinta mielessä juuri se, että mihin se kustannus käytetään ja kohdennetaan, miten se raportoidaan, kun me ajetaan esimerkiksi tuolta meidän laskuraportteja, ja milloin me hälytetään, jos esimerkiksi tietyn ryhmän kustannukset alkaa kasvamaan merkittävästi yli budjetin. No, me voidaan myös triggeröidä tiettyjä automaatiotapahtumia, joka auttaa toki sitä meidän itse operatiivista puolta, niin automaatiotapahtumia perustuen täkeihin. Ja se antaa sinne enemmän kontrollia sen koko meidän ajossa olevan ympäristön yli. Eli me voidaan esimerkiksi tehdä tiettyihin täkeihin liittyen pääsynhallintaa tarkemmalle tasolle. Eli pääsynhallintaa sen kautta, että tämä kuuluu ryhmään tuotanto. Tämä kuuluu ryhmään globaali, eli sillä on tietyt nimeämistandardit käytössä. Ja sen kautta se täkkääminen on hyvä ymmärtää, ja ymmärtää, että siinä on teknisen täkkäämisen lisäksi myös tätä kuluun raportoinnin kustannuksen hallinnan osa-aluetta mukana. Eli kun lähdette sitä nimeämistä miettimään ja niitä täkejä teidän ympäristöille, niin te voitte täkeissä miettiä sitä, että minkälaiset tiimit sieltä pitäisi löytyä. No täällä esimerkiksi on mietitty vaikka noiden ympäristön nimeämisten suhteen, eli environment voi olla vaikka dev test, staging, production, niin poispäin, niin poispäin. Ja sitten se, että olisi hyvä myös tehdä niin, että tämä on hyvin dokumentoitu, eli tiimit tietää, millä tapaa näitä nimetään. Ja se, että pitää olla myös säännöt sen suhteen, että kaikki täkkää samalla tavalla, eli siellä ei tule mitään villiä täkkäämiskäytäntöä, jonka jälkeen kukaan ei tiedä, mihin tietty ryhmä kuuluu. Ja tämän kanssa on parempi lähteä liikkeelle aika pienestä, eli kokeilla sitä, miten se palvelee vaikka teidän laskutusraportteja. Eli ei tarvitse tehdä kerralla valtavaa nimeämiskäytäntöä, jolla on 100 sivun manuaali, vaan aloittakaa pienestä, kehittäkää, mutta tosiaan muistakaa myös dokumentoida ja tiedottaa tiimejä, jos päätätte käyttää täkkäämistä. Ja se, että tuohon täkingin työvälineisiin, siellä löytyy muutama dokumentointiesimerkki siitä, miten näitä asetetaan, miten tämä editoria käytetään ja se, miten esimerkiksi voidaan eksportoida noita resursseja täkejä CSV-formaattiin. Ja sitten löytyy tosiaan open source-välineitä tähän, millä sitä samaa täkkäämistä esimerkiksi voidaan tehdä niin kuin advanced tagging compliance remediationina. Ja se, että mitkä työvälineet on niin kuin käytetty, ja siinä on totta kai koulukuntaeroja, mutta mä sanoisin näin, että ennemmin kokeilkaa, testatkaa, katsokaa, mikä teille toimii, kuin se, että lähdette tekemään valtavan monimutkaista täkkäämistä heti alkuun. Mulla on tässä materiaalin lopussa, teille tulee lista työvälineistä, koska mä tiedän, että nythän työvälineitä tulee niin, että niitä tulee ihan pilvin pimein, eli saattaa tulla niin kuin semmoinen olo, että näitä on liikaa, näitä on paljon, niin sitä varten on taulukko tämän materiaalin lopussa. Ja taulukossa on myös sitten linkit työvälineisiin, eli mistä löytyy laskutuskonsolia, mistä löytyy Cost Exploreria, mistä löytyy budjetoinnin työvälineet.
ja mistä tehdään täkkäämistä ja niin poispäin. Siellä on myös sinne AVS-kalkulaattorin linkki, missä pääsee leikkiä sillä ennen kuin deployaa yhtään mitään, mitä esimerkiksi tietty resurssi maksaisi kuukausilaskutteisena tietyillä optioilla. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, näitä on jonkun verran. Eli siellä on tosiaan ne Trusted Advisor-linkit ja sitten Well-Architected-linkit. Ja sitten vielä hännän huippuna tuolla lopussa, niin mä jaan teille tuosta muutaman white paperin. Eli siellä on tätä Well-Architected-puolen erityisesti kulukontrolliin menevää asiaa. Sitten siellä on kulunhallinnan blogi. Ja sitten se, että miten tehdään cost optimizationia niin, että sitä tehdään ihan yrityksessä niin kuin pohjasta alkaen, kun suunnitellaan vaikka pilvimatkaa. Eli toi oli mulla niin kuin noista työvälineistä tässä vaiheessa. Ja sitten mä voisin tässä kohtaa taas pysäyttää hetkeksi. Ja kysymys kuuluu, että onko avoimia kysymyksiä? Esitysmateriaalista. Joo, eli kaiken esitysmateriaalin, mitä tänään mukaan lukien se, mulla on semmoinen vähän pidempi matsku tuosta täkkäämisen käyttämisestä. Siitä mulla löytyy sellainen, minkä saatte myös, vaikka sitä ei tänään ehditä käymään läpi. Eli kaiken materiaalin saatte. Meillä on muuten sitten varmaan tässä kohtaa hyvä mainita, nyt kun mä vielä pikkasen täällä katsotaan, ehtisinkö mä yhden teidän kanssa vielä ennen kuin lopetellaan tältä päivältä, niin hyvä mainita, että ensi viikon immersiopäivä tai käytännössä toi meidän harjoittelupäivä on semmoinen koontipäivä. Eli siihen on varauduttu niin, että siellä pääsee tekemään niitä asioita, mitä esimerkiksi on saattanut jäädä tuolla matkan varrella pois. Eli meitä tulee taas tiimiässaita tukemaan teitä. Te pääsette harjoittelemaan. Eli jos esimerkiksi on semmoinen olo, että voi vitsit, mä en päässyt tekemään niin kuin serverless harjoittelua, meillä on siihen mahdollisuus. Meillä on myös sen ihan ensimmäisen työpajapäivän osalta mahdollisuus tehdä niitä ihan ekan harjoittelukierroksen. Siellä niin kuin muistatte, että tehtiin vaikka S3:n parissa töitä ja tehtiin vähän instanssien provisiointia ja niin poispäin, niin poispäin. Ja se, että meillä on siellä tosiaan niin kuin useampi harjoitus immersiopäivä rinnakkain varattuna, mitä pääsee kokeilemaan. Eli lämpimästi suosittelen. Ja se tulee olemaan tämän kevään päättävä päivä siinä mielessä, että sen jälkeen meiltä tulee julkaisun myös kalenteria. Ja kalenteri on nyt käytännössä vielä vaiheessa, eli ennen kuin se on julkaistu ne päivät, milloin tullaan tekemään asioita, johtuu ihan siitä, että nyt tuntuu olevan kaikkien kalenterit niin tukossa, että me ollaan vielä saatu siihen lopullista aikataulutusta. Kun syksy lähtee liikkeelle, niin siinä syksyn alussa tulee preppaavat päivät sertifiointiin, ja sertifioinnin preppauksen jälkeen niin meille tulee julkiset sertifiointipäivät. Ja ne julkiset sertifiointipäivät on niin, että silloin me tähdätään siihen, että me saadaan suurin osa teistä sertifioitua niiden tiettyjen päivien aikana. Jos käy niin, että meillä on paljon porukkaa, jotka sanoo, että mä en yksinkertaisesti niihin pääse, tai sanotaan, että olette vaikka niin pitkän välimatkan päässä siitä itse sertifiointipisteestä, me haetaan siihen vaihtoehtoja, ja me sparrataan myös siihen tuossa sertifiointipreppaamisessa, mutta me tullaan siihen avaamaan erillinen rekisteröinti, eli siitä te saatte ihan erillisen rekisteröintilinkin. Oliko jotain, mikä liittyy noihin sertifiointiin tai muihin niin, että on paljon avoimia kysymyksiä? Musta tuntuu, että nyt on monen näköisiä kysymyksiä ollut tuossa liikkumassa. Täällä ei nyt ole linjalla siihen liittyen, mutta ihan nyt lyhyesti vielä esitysmateriaali tulee jakoon. Minne se tulee jakoon? Mä oon jakanut kaiken, mitä mä jaan WorkDocsiin. Mä tiedän, että osalta vielä puuttuu WorkDocsiin pääsy. Eli nyt tässä kohtaa, jos esimerkiksi tässä linjalla on ihmisiä, jolta puuttuu WorkDocs-pääsy, niin mä tuun tänään tekemään WorkDocs-pääsyt, kaikki mitkä on mun osalta jonossa. Ja mä mietin sitä, että jotta mä en olisi se tukko tässä niin kuin kaiken tekemisen tiellä, meidän täytyy varmaan tehdä tuonne meidän, tai käytännössä Mimmit koodaa Slackiin sellainen
pieni lisätukikanava, missä on useampi henkilö vastaamassa niihin WorkDocs-pyyntöihin. Eli nythän ne tulee käytännössä kaikki mulle. Ja nyt on se, että sitten kun mä matkustan, niin sitten ei tapahdu yhtään mitään. Eli me voitaisiin ehkä parantaa siinä meidän prosessia sillä tapaa, että on yksi kanava, mistä voi pyytää, että saanko WorkDocsi pääsyn, kiitos. Ja sitten se tulee jonkun meidän siinä kanavassa olevan niin kuin SA:n puolesta. Eli siinä otan tosiaan niin kuin pallon, että lontsataan siitä parempi prosessi. Mutta tämän illan aikana niin tuutte näkemään niiltä, jolla on tullut mulle suoraan Slack-pyyntö, niin WorkDocsi pääsyn. Jos puuttuu vielä WorkDocsi pääsy, ettekä ole pistänyt mulle pyyntöä, laittakaa mulle vielä pyyntöä, niin mä laitan sen sitten saman illan aikana. Sitten oli kysymys Sannalta, että kannattaako koontityöpajaan tulla ensi viikolla, jos on ollut mukana jo kaikissa työpajoissa tähän saakka? Koontityöpajassa ei tule yhtään sellaista moduulia, mitä ei olisi käyty jo läpi, mutta jos on jäänyt joku semmoinen, vitsit, en oikein tiedä, miten toi toimii, eli kaipaat jotain koontityöpajaan, niin kuin esimerkiksi vaikka uusinta harjoitusta, että on mennyt vaikka joku harjoitus pieleen, tai sanotaan, että on ollut sellainen, että en oikein ymmärtänyt, miten se toimii, niin silloin kyllä, mutta siinä ei tule niin kuin ekstra materiaalia sinällään. Hyvä, ja sitten oli vielä yksi kysymys, että suosituksia, mitä kannattaa opiskella ja kerrata kesän aikana tähdätessään sertifiointiin. Mä sanoisin näin, että kesän aikana mä voisin tuossa vielä laittaa, siellä onkin Slackissa itse asiassa, siellä on tosi hyvä sellainen niin kuin, pelillistetty practitioner-testi, mikä löytyy tuolta linjoilta. Mä tiedän, että osa teistä sen tekikin jo. Mä voin laittaa sen vaikka vielä uusintana sen linkin Slackiin. Ja se on ollut älyttömän hyvä siihen preppaamiseen. Yksi, mikä on tietenkin sellainen hyvä, on se, että jos tunnistatte, että teillä on jäänyt välistä joku, sanotaan työpaja, tai teillä on jäänyt välistä webinaari, webinaarista löytyy nauhoitteet. Ja sitten se, että mihin mä itse panostaisin, jos mä mietin sitä, että miten mä sparraan tuohon, mä panostaisin siihen, että niin kun ota se osa-alue, mikä tuntuu heikoimmalta, läpikäy sitä, testaa, ja sitten kokeile, miltä se esimerkiksi se pelillistetty practitioner-testi tuntuu, pääsetkö siitä läpi. Jos joku osa-alue puuttuu, niin sitten siihen ihan manuaaleista webinaareista lisämatskuu ja pieni lukaisu läpi, niin kyllä se siitä. Ja se, että ei tarvitse olla ihan hirveän huolissaan, mä sanoisin näin, että practitioner-testissä niin kuin tärkeintä on se, että pitää pään kylmänä ja lukee ne kysymykset loppuun saakka, mihin on vastaamassa. Ne ei tahallaan teitä ohjaa harhaan, eli ei ole tarkoitus ohjata teitä harhaan, mutta siellä voi olla muutama knoppi joukossa, missä täytyy tietää esimerkiksi se, että minkä verran vaikka joku alennusprosentti on tai mitä se voi niin kuin vaikuttaa. Järjellisellä panostuksella pääsee läpi. Yksi, mikä on semmoinen knoppi, mitä mä oon antanut myös monelle täällä ihan kotimaassa, on se, että jos et puhu englantia ensimmäisenä kielenä, sulla on oikeus pyytää itsellesi 30 minuutin jatkoaika siihen testiin. Eli jokainen, joka puhuu englantia toisena tai kolmantena tai niin edespäin kielenä, teillä on oikeus siihen jatkoaikaan. Mä tuun siinä sparrauksessa, kun käydään sertifiointitestejä läpi, neuvomaan, miten te haette sen jatkoajan. Ainoa asia, mikä pitää mielessä, jos tuutte tekemään testin kotoa käsin, eli omalta läppäriltä, se jatkoaika pitää hakea ennen kuin te rekisteröitte itseänne siihen testiin. Jos te tuutte niihin meidän keskitettyihin sertifiointipäiviin, me neuvotaan, miten te haette sen ennen kuin tuutte niihin päiviin, mutta tosiaan ennen kuin rekisteröi yhtään mihinkään testiin, se jatkoaika pitää hakea. Eli sen saa vasta siihen testiin, mikä on teidän seuraava testi siitä, kun olette sen jatkon hakeneet. Ja se on myös testikeskusspesifinen. Se on siinä mielessä testikeskusspesifinen, että kun meillä on kaksi käytännössä niin kuin päätestikeskusta, että te näette, että se on varmasti aktiivinen heillä siellä rekisteröinnin yhteydessä. Se tulee mainitsemaan English as second language, eli ESL, ja sitten plus 30, niin se kuvastaa sitä, että teillä on oikeus siihen ekstra aikaan. On tiettyjä muitakin asioita, minkä takia saa muuten sitten ekstra aikaa. Eli jos on esimerkiksi tietty, on esimerkiksi näkövamma tai sanotaan, että on esimerkiksi diagnosoitu ADHD, niistä myös saa lisäaikaa. Eli se, että mä voin sitten niissä vastata myös tuossa, kun on noita sertifioinnin työpajoja, niin
niin, niin mä autan niitä, niiden suhteen, jos tulee yksittäisiä kysymyksiä näistä. Jes, hyvä, toi, juu, kyllä. Eli toi on hyvä kaidi, mikä siinä on. Ja tuonne myös WorkDocsiin tulee sertifiointi. Siellä on sertifiointikansio, siellä on muutamia näitä dokkareita myös. Ja sinne kerätään myös jonkun verran knoppeja testejä ajatellen. Ja mä käyn myös jonkun verran knoppilistaa sit siinä syksyn alussa siitä, että ihan sitä tapaa, miten siellä kysytään kysymyksiä. Ei niinkään se, että se olisi välttämättä edes se yksittäinen asia, mitä kysytään, vaan sitä tapaa, miten asioita kysytään. Joo, hyvä. Eli siellä on esimerkkikysymyksiä, kyllä. Kyllä. Ja sitten se, mitä on muuten osa kysynyt myös, se mikä on kokeisiin liittyen tullut kysymyksenä toistuvasti, on se, että maailmallahan on nipuittain erilaisia testikysymyspankkeja. Eli on olemassa testikysymyspankkeja esimerkiksi Udemyn puolella ja CloudGurun puolella ja niin poispäin, niin poispäin. Täysin ok käyttää, voitte käyttää heidän testikysymyspankkeja. Se on tosi makuasia, kenen kysymystyylistä tykkää eniten. Mulla on tietyt suosikit esimerkiksi Udemyn puolella. Eli mä myönnän ihan ensimmäisenä, mä käytän esimerkiksi Udemyn kysymyspatteristoja siihen, että mä sparraan omiin kokeisiin. Eli nyt esimerkiksi mun viimeisin testi, minkä mä oon tehnyt, on toi Security Specialty, niin mä varasin sellaisen henkilön Security Specialtyn testipatteriston itselleni käytettäväksi, joka on kirjoittanut riittävän määrän kysymyksiä tavalla, jota niitä tyypillisemmin sertifiointitestissä kysytään, niin sitten mä kävin niitä niin pitkään, että mun prosentti kasvoi siihen luokkaan, että mä koen niin kuin suurella luottamuksella pääseväni siitä testistä läpi. Mutta kuten sanottu, ei ole pakko tehdä ton tyyppisiä niin kuin sparrailutestejä, jos ei tunnu omalta tavalta harjoitella. Eli mä sanoisin näin, että enemmän kyse on siitä, että onko niin kuin, onko se oma tapa opetella sen tyylinen, että te haluatte varmasti tehdä niin kuin monta testikoetta etukäteen. Ja mä voin noista sitten heittää myös tuonne Slackiin linkin, että mitkä on semmoisia mun favoritteja, mutta suhtautukaa niihin niin, että kaikki ei tykkää samasta. Eli esimerkiksi mulla on kollegoita, jotka ei yhtään tykkää niistä testitesteistä, mitä mä käytän. Ja sitten taas mulla on kollegat heittänyt semmoisia esimerkkitestejä, mistä mä en itse tykkää. Eli se on tosiaan aika merkittävästi makuasia. Onko muita avoimia kysymyksiä meidän tota noin, niin tulevaan esimerkiksi noista niin kuin tulevaan syksyyn? Tallennetaan toi. Tarkoitatko webinaaritallenteet vai tota noin, niin itse materiaalit? Tai itse asiassa mä voisin käydä kummatkin läpi. Eli tota noin, niin webinaaritallenteet tulee sivuille saataville. Eli sivulta löytyy webinaaritallenteet, niihin linkit, niihin pääsyt. Me on keskitetty nyt materiaalikirjastot sellaiseen paikkaan, joka on meidän oma WorkDocs-kansio, joka on kohdennettu Mimmit-koodaa-ryhmää varten. Ja sinne WorkDocs-kansioon saa pääsyn omalla sähköpostiosoitteellaan, mutta siitä täytyy jollain keinolla laittaa meidän tiimille pyyntö, ja yleensä helpoin tapa on tehdä se tuolta Mimmit-koodaa Slackin kautta. Sanna voi varmaan laittaa Slack-kutsulinkin saataville, ja Slackissa on myös oma AVS-kanava, missä pääsee juttelemaan sitten AVS-spesifiä asiaa. Ja sitten. Mitäs vielä meiltä puuttuu? Meillä on WorkDocs-materiaaleille, meillä on webinaarit olemassa, ja kalenteri tulee, kun me ollaan saatu kalenterin päivät sovittua tulevalle syksylle. Ja tulevalla syksyllä practitioner-testien jälkeen tulee aukeamaan Architect Associate-opiskelutrackki, ja se Architect Associate-opiskelutrackki tulee sisältää sitten vielä isommin tätä kokonaisuuden suunnittelua sisältäen totta kai tätä kustannuspuolta, mutta aika paljon enemmän siis sitä itse teknistä puolta, miten järjestelmiä ratkaisuja suunnitellaan. Mut
katsojan aikatauluun, mä voisin melkein tehdä niin, että tässä vaiheessa mä alan sulkemaan. Olen linjoilla ja ollaan varmaan Jarkon kanssa tässä hetki vielä linjoilla, eli saa kysyä ja saa jäädä vielä kysymään. Tosiaan, jos laitatte Slackissa pyynnön vielä, keneltä puuttuu WorkDocs-pääsy, jos olette jo laittaneet, mä laitan niihin vastaukset tänä iltana, eli saatte multa vastauksen sinne, että teillä on pääsy olemassa. Eli käykää kokeilemassa, että pääsette sitten kirjautumaan sinne linkistä sisään. Ja sitten toivottavasti näen suurimman osan teistä myös tuossa tulevassa koontityöpajassa. Ja sitten minä toivotan oikein hyvää kesää, jos ei tavata ennen. Me jatketaan sitten syksyllä tämän practitioner-testaamisen kanssa ja sertifiointipäivien kanssa. Ja toivottavasti saatte nauttia hyvästä lomasta ja hyvistä keleistä. Joo, Slackin kautta viestiä, siellä oli kysymyksiä vielä chatissa, eli Slackin kautta viestiä voi laittaa mulle suoraan, eli mä löydyn sieltä ihan Ursula Koski nimellä, ja se, että jos ette ole vielä pääsypyyntöä laittaneet, niin laittakaa. Jos olette jo laittanut, niin sitten se odottaa mun toimenpidettä siellä, niin mä prosessoin ne kaikki pyynnöt, mitkä on avoimena, niin tämän illan aikana. Minä kiitän. Oikein mukavaa kesää. Ja nähdään ensi viikolla.